yliopiston karateseura itse asiassa perustettu jo aikaisemmin, mutta yhdistys nimeltä Honbu perustettiin 1979. Aika pitkä taival jo. Honbu viettää tänä vuonna 30-vuotisjuhlia. Mun äitikin on ilmeisesti ollut samassa karateseurassa. Hyvä treeni on semmoinen, missä pysyy hyvä meininki ja hyvä veto päällä. Tosi hyvät treenit on semmoiset, missä on hyvä fiilis ja tulee kauhea hiki. Semmoisen kaikkensa antanut fiilis treenin jälkeen. Siellä on kaikille hauska. Tehokkaat. Se on paljon tekniikkaa ja paljon liikettä. Hiki lentää ja pääsee sparraamaan ja sama turpaa ennen kaikkea. Honbuhan tarjoaa hyvin monipuolisia treenejä, eli meillä on Kori Uchinadi-tyylisuunnan itsepuolustuspainotteista karatea, ottelutyyppistä treenausta, kamppailua maassa, pystyssä ja monta muuta. Honbussa on tällä hetkellä varmastikin pääkaupunkiseudun paras valikoima treenejä. Hirveän hyvä yhteishenki ja sieltä tapaa semmoisia opiskelijoita, mitä ei muuten tapaisi. Erittäin paljon hyviä treenejä. Honbu tarjoaa innostusta ennen kaikkea. Nuorta porukkaa treenaamassa. Kaikki oheisaktiviteetit. Kaljat ja jatkot. Honbussa tapaa paljon erilaisia ihmisiä ja täällä on tosi nastoja miehiä. Karataseuroissa on kyllä kivointa ne naiset. Mitä kivointa? No varmaan kaikkea.